Kataja Paskati, päävalmentajana. Ihan ensinnäkin on pakko kysyä, että mitä kuuluu just tällä hetkellä? Kiitos, ihan hyvä, että tässä viimeistellään viimeistä maajoukkuetaukoa ja ollaan päästy harjoittelemaan ihan hyvin. Tosi osa pelaajista on loukkaantumista tai pienten vaivojen vuoksi joutunut enemmänkin sitten huilailemaan, mutta tämä on näiden taukojen hyvä puoli, että ne osa pääsee harjoittelemaan ja ne, ketkä tarvii huilia, niin ne huilailee. No, noista huilaajista, jos lähdetään sitten jatkamaan haastista, niin puhutaan nyt ihan aikana joukkuekollektiivista, eli täksi kaudeksi niin Katajan Basket koki aika merkittävänkin muodonmuutoksen, että mitä itse laskeskeli, niin 8 pelaajaa peräti uudistui viime vuoden rosterista, niin minkälaisten teemojen saattelemana lähdit ihan aikaksi liikenteeseen, kun lähdit kasaamaan just tämän kauden joukkoon? No kyllä se varmaan semmoinen niin kuin yksi merkittävin tekijä siellä taustalla, että me tarvittiin niin kuin laajempi kokoonpano ja laajempi rosteri, että enemmän pelaajia. Et viimeiset 2 vuotta, tai ensimmäiset 2 vuotta, mitä oli itse tuossa päävalmentajana, niin se pelaajapuuli ei ollut niin kuin ihan riittävän suuri. Ja sitten kun tuli muutama loukkaantuminen, niin sinne niin kuin kärsi harjoittelu siitä, ja oli vaikea saada niin kuin 5 vastaan 5 harjoituksia. Ja se oli niin kuin ensimmäinen lähtökohta, kun lähdettiin kasaamaan joukkuetta, niin haluttiin enemmän pelaajia. Haluttiin enemmän kotimaisia pelaajia varsinkin. Ja etenkin tällä niin kuin meidän sijainnilla niin on tosi vaikea kesken kauden sit niin kuin pystyä korvaamaan, jos jotain suomalaispelaajistoon sattuu, niin semmoisia tuurauspelaajia tavallaan on hyvin haastava kesken kauden hankkia. Ja haluttiin niin kuin turvata sitä, että jos ja kun näitä väkisikin tulee pieniä kolhuja, sairastumisia ja mitä tahansa, niin me pystytään siitä huolimatta jatkaan päivittäistä harjoittelua niin kuin arvokkaalla tasolla. Niin, selkeästihän tuossa on huomattavissa, että laajempi rosteri, enemmän ehkä jopa urheilullisuutta ja ennen kaikkea nuorekkuutta, niin oliko samat prinsiipit myös, kun oli kotimaisten kohdalla, niin ulkomaisten kohdalla, että haettiinko sieltä vähän enemmän sitten semmoista nuoruutta ja urheilullisuutta? Joo, ja sitten toisaalta se on myös osittain tämä nuoruusteema tulee kyllä sitten myös niin kuin osittain myös pakon sanelemana, että ammattiurheilussa niin iäkkäämmät pelaajat niin ovat yleensä vähän niin kuin kalliimpia sitten rahallisesti ja ehkä heitä on myös niin kuin vaikeampi hieman liikutellakin perheenensä sitten ympäri maata tai muutenkin ja kyllä nuorilla pelaajilla on tietysti se, että he ovat ehkä hieman vähemmän niin kuin loukkaantumisherkkiä, sekin oli tiettynä teemana tietysti tässä runkoa kasattaessa. Sama päätti niin kuin osittain amerikkalaispelaajia, mutta samaan aikaan niin haluttiin yksi kokeneempi amerikkalaispelaaja meidän tapauksessa, niin Raleigh Rollins Jefferson, joka oli omelle tuttu pelaaja niin kuin kahdelta käynniltä ja haluttiin, että hän niin kuin edustaa sitten joukkueessa niin sanottu, tai niin kuin pysyvyyttä, että saatiin niin kuin jotain viime vuodesta kuitenkin tukijalkoja sitten mukaan Tomi Lommi ja Joona Tuomalla lisäksi. Mainittujen lisäksi Rahja, tietysti Kalle Kuivalainen, tuttuina kasvoina viime kaudesta, mutta uusia kasvoja niin joukkueessa tosiaan peräti 8 uutta ja osa sullekin niin suurilta osin ennalta tuttuja, varsinkin nuorison maajoukkojen valmennuksen piiristä, kun varmasti korisliikakokemuksesi kautta, niin miten se oikein niin hyödynnät rekryprosessissa, että kun jos mietitään nyt, että siellä on Tumppi Hirvosta, Teemu Knisistä, Sepu Limperiä ja tietysti Tomas Lumpaa, niin ennalta tunnet kaverit, mutta miten sä käytät rekrytoinnin parissa tätä hyödyksi, jos käytät? Niin no en ehkä niin kuin lähteä sanomaan, että käytän sitä hyödyksi, niin että silloin kun on nuorisomaajoukkojen valmentajana, niin Suomen etu on siinä aina niin kuin sillä etusijalla. Siellä totta kai sitä on hyötyä siinä mielessä, että nämä pelaajat tulee tutuiksi itselle ja varmasti niin kuin vielä tärkeämpi on se, että itse tulee tutuiksi heille, että kun heitä sitten alkaa, tai jos heitä aikanaan sitten alkaa niin kuin havittelemaan omaa joukkueensa ja soittelee, niin nuorille pelaajille on tietysti tärkeää sekin, että he tietävät minkälaisen valmennuksen, minkälaisen persoonan kanssa he tulevat sitten mahdollisesti työskentelemään. Mutta junnumajussa pelaajat ei kuitenkaan ennalta pelkää, kun Pete valmentaa, niin nyt se kohta alkaa rekrymään sitten ja soittelemaan. Ei varmastikaan. No niin, pelaajatkin, kun varmasti tämä kauden apuvalmentajakin on sulle ennulta tuttu, Teemu Turunen, Lappeenrannan kasvattaja, niin liittyy joukkueeseen täksi kaudeksi.
Porihaissa esitettyihin näyttöihin, tai niiden esitettyjen näyttöjen jälkeen, niin oli se sitten Teemun rekryprosessissa mukana. Ja jos olit, niin pystytkö valottamaan, että miten? Joo, olin totta kai mukana. Teemun nimi oli itselle tuttu ja itse olin jo aikanaan noin 15 vuotta sitten pelasin Teemun isäalaisuudessa Lappeenrannassa. Teemu oli silloin pikkupoika, mutta oli jo tietysti hallilla pyörimässä ja mukana. Hän aloitti kanssa sitten niin kuin nuorena jo suuntautumisen valmennuksen puolelle ja kyllä Steini Juhalle tässä oli niin kuin iso osatekijänä mukana, koska hän oli sitten tunsi Teemu paremmin jo ja osasi niin kuin vahvasti suositella, mutta kehua ja kehua Teemun osaamista ja intohimo koripalloon ja se teki itsekin kyllä vaikutuksen viime keväänä. Onko Teemu ollut aiemmin putkassa tavallaan valmennuksellisesti? Onko mietitty, että onko kyselty aikaisemmin? Ei ole kyselty aikaisemmin, että mä olin nyt sitten ensimmäinen kerrasta kiinni. Niin, että kerran kysytä ja sitten välittömästi suostu. Niin, mutta jos palataan taas tämän kauden joukkueeseen, niin miten se esimerkiksi eroo kahden sun aikaisemman kauden Katajan Basketista? No totta kai tuossa tuli tuo niin kuin isona osatekijänä tämä niin kuin pelaajiston laajuus, että meillä on vähän enemmän pelaajia käytettävissä niin harjoituksissa kuin peleissäkin ja ollaan vähän nuorempia ja pyritään olemaan vähän nopeampia ja aktiivisempia. Toki nuorten pelaajien kanssa pitää myös hyväksyä sellainen asia, että siellä sitten tulee ylä- ja alamäkiä ja niitä ollaan tässä niin kuin kauden aikana niin kuin nähty ja pelien sisällä nähty ja niitä tullaan varmasti näkemään ihan tuonne ratkaisupeleihin saakka. Mutta olennaista on se, että minkälaisia pätkiä ne on ja kuinka nopeasti ne niin kuin huonommat pätkät pystytään korjaamaan ja oikomaan takaisin niin kuin hyviksi suoritukseksi ja tasaisiksi suoritukseksi ja sinne pysyy se kurialaisuus mukana, niin se on semmoista päivittäistä työtä, että jopa niin kuin joka ikisen harjoituksen sisällä niin niitä ailahteluja tulee ja niiden kanssa vaan niin kuin eletään ja niistä opitaan. Se on varmaan kuitenkin tietyllä tapaa erilaista kuin verrattuna se, että on vaikka enemmän veteraaneja sitten joukkueessa. No totta kai kyllä. Että se, sanotaan näin, että kun sulla on kokeneempia pelaajia, niin se peli on ehkä niin kuin aika lailla taktisempaa ja etsitään niitä tiettyjä omia vahvuuksia ja pyritään pakottamaan vastustajia pelaamaan niin kuin sen mukaan, kun taas sitten nuorempien pelaajien kanssa niin ei kuitenkaan ole semmoista taktista osaamista tai tietotaitoa sen suhteen, että pystyttäisiin niin kuin vain joitain tiettyjä yksityiskohtia sieltä hiomaan. Eikä se toisaalta olennaistakaan, vaan että nimenomaan tuo, että se on se nuoruuden energia ja oppiminen matkan varrella. No, se nuoruuden energia ja se oppiminen matkan varrella, niin se on tuottunut tällä kaudella tulosta, jos verrataan vaikka kahteen edelliseen kauteen. Tällä hetkellä ollaan kolmossiassa kiinni ylemmässä jatkosarjassa ja jokaisella ottelulla on varsinkin näin loppuun kohden iso merkitys, mitkä asiat on joukkueen pelin kannalta NS-taululla tällä hetkellä ylhäällä, jos mennään ihan nykyhetkeen ja varsinkin keskiviikkoon peilaten? No jos tähän viikkoon lähdetään, niin meillä on tässä tulossa niin kuin aivan mahtava viikko, että päästään niin kuin tavallaan playoffeihin valmistautumaan sillä, että kohdataan Karhu ensin kotona keskiviikkona ja sitten heti perään lauantaina vieressä heidät. Ja se intensiteetti, millä Karhu pelaa ja mihinkä pitää pystyä vastaamaan, kun heitä vastaan haluaa voitosta taistella, niin on se niin kuin isoin teema tälle viikolle. Se läsnäolo niin kuin jokaisessa tilanteessa ja kyky siihen, että kun tulee epäonnistuminen tai tuomari jättää puhaltamatta virheen tai tuomari puhaltaa huonon virheen tai valmentaja näkee tilanteen toisin kuin itse näki, että kuinka nopeasti niistä pienistä mokista tai omalta kannalta epäonnista suorituksista niin pystyy siirtymään siihen seuraavaan ja pitämään sen keskittymisen yllä, niin se on se suurin teema. No, me istutaan, Pete, tällä hetkellä Motonet Arena kokoustilassa. Tämä on nyt parinkymmenen kotimatsin ajan ollut meidän uusi kotipyhättö, niin mitkä fiilikset sulla on Motonet Arenasta? Tämä on niin kuin monen Joensuun Areenan kauden jälkeen. No on tosi hyvät fiilikset. Että viime keväänä, kun päästiin yksi peli täällä pudotuspeleissä pelaamaan, niin jo sinä niin kuin muutaman harjoituksen ja muutaman täällä käynnin aikana niin tuli hyvin kotosalo, että tämä on niin kuin
tästä on niin kuin nopeasti muodostunut meille koti ja tuota, tää on, täällä saadaan harjoitella rauhassa. Meillä on tuota, erinomaiset tilat käytössä täällä ja tuota, pystytään keskittymään tekemään työmme mahdollisimman hyvin päivästä toiseen. Ja mikään ensimmäinen kerta tämähän ei ole, kun tästä puhutaan, niin onhan tuo fiilis tuolla niin kuin varmasti pelaajilla, staffilla, kaikki, ketkä on tekemässä ottelutapahtumaa, niin kun se yleisö on yhtäkkiä 50 metriä lähempänä kuin mitä se ehkä viime kaudella oli, niin oot varmaan huomannut eron, että aika paljon kovemmin kuuluu mökää. Niin on. Totta kai sillä on niin kuin suuri merkitys, että myös tila-akustiikka, että on niin kuin huomattavasti matalampi rakennus kuin vanha areena ja tuota, tosiaan niin ei ole juoksurotoja välissä, vaan katsomut tulee heti vaihtopenkkien taakse, niin tuota, tunnelman luonneltaan ja tunnelmaltaan niin ihan toisenlainen kuin vanha areena. Niin, palautekin varmaan tulee sieltä lehtereiltä coaching staffille, jos tulee, niin varmaan aika paljon herkemmin sitten kuuluu, mutta jos mennään ihan sun koko uraan, niin olen varmasti unohtanut kyllä jotain tästä listasta, mutta lähdetään ihan ekana siitä liikkeelle, että sä oot pelannut tässä seurassa 10 vuoden ajan, sä oot voittanut täällä Suomen mestaruuden, oot juhlunut kapin voittoa kahdesti pelaajana ja kolmas viiri nostettiin kalenterivuoden alussa seinälle. Jos oikein laskin, niin sä oot mitalia nostanut kauan tämän seuran välissä 12 kertaa. 13 kertaa taitaa olla nyt se coachin on nostettu kultamitali, mutta puhutaan yli kaksinumeroisesta määrästä mitalleja sun uran aikana. Pelinumero 14 on tuossa ihan lähellä katossa. Sä oot ollut junnu puolella töissä valmennuspäällikkönä. 4 vuotta sitten hyppäsit apuvalmentajan pestiin tässä sarjassa. Nyt menee kolmas kausi päähefen roolissa. Niin, jos sun pitäisi summata sun suhdetta Katajaan ja Katajan basketiin, niin miten sä, jos sä pystyt sitä summata, niin miten sä niin kun nyt vastaisit, kun nyt kysytään asiasta? Joo, siinä oli aika moni litania kaiken näköistä lueteltuna. Kyllähän se on niin vaikea pukea tietysti sanoiksikaan, että tuota, miten läheinen tuota, ja miten lähellä omaa sydäntä Kataja on ja miten se on niin ollut niin merkittävässä roolissa myös koko niin oman aikuisia elämässä. Tuota, mulla taitaa nyt tulla ihan näinä vuosina, jos ei tänä vuonna jo, niin saman verran on asunut täällä kuin mitä tuota, asuin aikoinaan Jyväskylässä, joka oli mun kotikaupunki. Niin kuin olen jo viettänyt suurimman osan elämästäni kohta Joensuussa ja Katajan tuota, logon alla. Ja kyllä sen niin kuin tietysti huomaa myös semmoisia asioita, että kun sanotaan vaikka, että me aletaan joukkuetta rakentamaan, niin siinä niin kuin koko ajan on se oma organisaatio niin kuin mukana siinä omassa ajatuksessa ja se, että tuota, ei halua saattaa se organisaatio tilanteessa, jossa yritetään haukata liian isoa palaa kakusta, vaan että tahdon, että täällä myös 20 vuoden päästä pelataan kilpatasolla Korisliigan kirkkaimmista mitalleista tai mikä liekkään silloin sarjan nimi tulevaisuudessa. Niin tämähän näyttää siltä, että sä oot 20 vuoden päästä vieläkin tässä seurassa. Niin onko tämmöinen niin kuin positiivinen ajatus vai? Niin, no joo, roolissa tai toisessa olkoon mukana tai ei, mutta sanotaan, että kyllähän Kataja tulee niin kuin seuraamaan loppuelämän mukana, niin tuota, ihan varmasti ja toivon, että myös Katajassa ainakin joku sen vuoden vielä sitten muistellaan miestä vaikka pahalla tai hyvällä, kummalla vaan, ainakin silloin tällöin, niin tuota, sitten kun aika on koittanut. No tosiaan niin kuin mainitsit, niin kyllähän sä Pete, niin kun, jos et syntyperäinen joensuulainen ole, niin vähintään Keski-Suomen lahja pohjois-karjalaiselle koripallolle kuvaillaan tätä näin, niin mikä on sulla suhde Joensuuhun? Kyllähän tämä niin on kotikaupunkini niin nykyään ollut tietysti jo pitkään aikaa. Mun kun mietin taaksepäin, niin kun, että mitenkä tuota, ja missä on tullut omaa elämää mietittyä, niin tosiaan Jyväskylän jälkeen niin tuli käytyä Tallinnassa ja Tukholmassa ja Porvoossa ja sitten matkan varrella Lappeenrannassa ja 10 kesän verran asui Helsingissä. Niin jotenkin sitä kuitenkin niin kuin en sitoisi itseäni yhteen paikkakuntaan, että sanoisin joensuulainen, vaan tykkään sanoa, että olen suomalainen ja tuota, sen sanottua, niin kyllä tästä paikasta niin kuin hyvin lämmin koti itselle on kaupunkina tullut. Niin kuin sanoit, niin maailma on tullut kierrettyä ja sähän olet myös pitkään ollut
Sosiengin nuorisomaajoukkoiden kanssa tekemisissä usein kesän ajan ja siellä tiellä edelleenkin, niin kerro tästä lisää. Sä mainitsit just, että pelaajareksussa on tietysti niin kuin nämä hyödyt tulee sitä kautta, että on niiden pelaajien kanssa tekemisissä. Mitä se niin valmennuksellisesti tukee esimerkiksi seurajoukkojen valmennusta, että sä pääset niin kuin nuorien talenttien kanssa tekemään kesäsi hommia? Joo, kyllä siinä on niin kuin monia positiivisia puolia. Tietysti yksi, joka tässä tulikin jo esille, niin on se, että näkee niin kuin ne Suomen huippupotentiaalit sieltä eri ikäluokista ja nimet piirtyy mieleen ja vastaavasti, kuten jo mainitsin, niin kyllä sitä apua on varmasti, että omakin naama tulee siellä tutuksi näille pelaajille ja sen lisäksi niin pystyy seuraamaan näitä trendejä, että mitenkä niin kun Suomi pääsee pelaamaan Espanjaa, Italiaa, Ranskaa, on se sitten mikä tahansa näistä Euroopan huippumaista, niin minkälaisia juttuja siellä niin kuin tällä hetkellä sitten heidän nuorten maajoukkuessa, mihinkä siellä kiinnitetään huomiota ja minkälaista se pelaaminen on ja onko se kenties se seuraava aalloharja sitten, mikä on tulossa myös niin kuin miehiin vai... siitä saa niin kuin kivasti erilaista informaatiota. Tuo juniorikoris on kuitenkin hieman erilaista ja ne prokkikset on huomattavasti lyhempiä. Niin siinä mielenkiintoista on myös se, että siinä joudut niinku, tai pääset keskittymään pelkästään niinku niihin ydinasioihin sen joukkueen sisällä ja tavallaan niinku joudutaan karsimaan kaikki turha siitä ympäriltä. Ja se tekee niinku sitä valmennusprosessista tosi mielenkiintoista, että aika on hyvin rajallinen käsite siinä myös. Tätä on varmaan kysytty myös ennenkin, mutta kysytään toistamiseen, niin mistä se niin kuin aikanaan lähti, että se kuitenkin niin kuin ammattiuran jälkeen aika nopeasti löysi tämän valmennushommat, niin nimenomaan ammattivalmentamisen, niin oliko se niin kuin selkeä visio, että sitä sä haluat tehdä pelaajauran jälkeen, vai oliko sulla niin kuin muita optioita auki sitten? Kyllä se sanotaan viimeisimpien pelivuosien aikana niin kuin varmistui, että kyllä se palo siellä tavallaan siihen on ollut jo toistakymmentä vuotta varmaan ja jollain niin kuin tasolla sitä niin kuin alkanut miettiä ja tavallaan ehkä semmoinen niin viimeisin naula arkku oli sitten kun Rannikon Teemu tuli tänne ja pelattiin hänen kanssaan viimeiset 3 kautta ja se mitenkä hän niin kuin pilkko peliä vielä niin kuin yksityiskohtiin niin se vielä herätti jotain siinä niin kuin lisänä ja sen jälkeen niin kuin tiesi, että tämä on kyllä semmoinen juttu, että mitä itse haluaa tehdä ja minkä kortin haluaa katsoa. Mikä sun valmennusfilosofia on, jos sun pitäisi summata? Mitä sä kuvailisit? Olen tehnyt siitä jonkinlaisia esityksiä valmentajan ammattitutkintoon ja huippukoripeilijan valmentajatutkintoon, mutta kyllä se niin kuin kaikkein yksinkertaisimmillaan se, että niin sytyttää sitä kipinää ja antaa niinku niitä eväitä niille pelaajille, että he pystyisivät niinku kehittymään parhaaksi mahdollisessa versioksi itsestään. Että olla niinku heidän apunaan siinä ja tukenaan ja jakaa sitä omaa tietoa, mitä on matkan varrella päässyt keräämään. No, sä oot saavuttanut sen pelaajana itse jo kertaalleen aikaisemmin, ja varmaan vastaus on myöskin sama, mutta mitä sä haluat saavuttaa sun valmentajana? Uraalisi. Mä haen sitä yhden sanan vastausta tähän. Saat vastata joo, aiemmin. Joo, voidaan. Totta kai niin kun kilpaurheilussa ollaan, niin voittaminen on niin kun isossa keskiössä luonnollisesti. Ja me kun pelaamme koristiikkaa ja pantteripatsas on siellä suurimpana palkintona, niin totta kai se on meidän niin kun joka kauden niin kun päätavoite on kilpailla siitä pantteripatsaan nostamisesta. Totta kai kilpailu on myös kova siinä, että se me ei olla ainut joukkue, joka sitä tavoittelee. Mutta muuten niin kyllä mun tavoitteena myös on, että se, mitä tässä tulikin jo esille, tämä pelaajien niin kuin se, että he saavuttaisivat sen niin kuin oman potentiaalinsa ja ymmärtäisivät ja uskaltaisivat niin kuin heittäytyä siihen korikselle ja katsoa, että miten pitkälle heidän rahkeet tässä riittää. Ja me päästään mittaamaan meidän rahkeita ensi keskiviikkona, niin kuin aikaisemmin jo puhuttiin. Ensi keskiviikkona on tiedossa aika tärkeä kotimatsi Karhun Basketia vastaan. Eka kotona, sitten vieressä, mutta keskiviikko tulee jo yli huomenna. Niin näin haastiksen loppu, niin minkälaisia terveisiä sä haluat lähettää tätä haastattelua kattoville? Miten sä sanot heille, tai mitkä syyt on ne, että miksi kannattaa tulla nimenomaan tänne katsomaan meitä? No kyllä teidän motoriterän kannattaa tulla katsomaan pelejä. Se olkoon niin kuin se nyt johtolausena tähän, että täällä
me pistetään kyllä itsemme likoon täällä illasta toiseen ja ymmärretään se, että kun katsojat tulee paikalle, niin he näkee vaimaa siinä tulee, että se meidän tehtävä on täällä meidän tehtävä on esiintyä, että esittää viihdettä, mutta myös niin kuin kilpailla ja kamppailla, ja on varma, että keskiviikkona kun Pohjanmaan ylpeys saapuu tänne, niin saadaan upea kamppailu aikaiseksi. Esiintyvä viihdetaiteilija, Katajan Basketin päävalmentaja Petri Virtanen, erittäin paljon kiitoksia tästä haastattelusta. Kiitos. No niin.